Anna olla. Se on hyvä. Sä oot niin kaunis. Avioliitto on tarkoitettu turvapaikaksi, johon perheenjäsenet voivat luoda onnellisen kodin. Kaikki tietävän Jumalan kasvojen edessä ja tämän seurakunnan läsnä ollessa kysyn sinulta, Kenneth Ojala, tahdotko ottaa Camilla Mustavaaran aviovaimoksesi ja osoittaa hänelle uskollisuutta ja rakkautta myötä- ja vastoinkäymisissä? Tahdon. Kaikki tietävän Jumalan kasvojen edessä ja tämän seurakunnan läsnä ollessa kysyn sinulta, Camilla Mustavaara, tahdotko ottaa Kenneth Ojalan aviomieheksesi ja osoittaa hänelle uskollisuutta ja rakkautta myötä- ja vastoinkäymisissä? En tahdo. Camilla, Mä tiedän, mitä sä teit. mä voin selittää.